niin. Ja nyt ollaan tuota niin aika pitkälti täällä niinku Pohjois-Rantakadun päässä. Kalasatama on tuossa edessä. Ja siellä näkyy kalastusaluksia tuolla takana. Tämä ei sinne viitti ajella, kun sinne on hiekkatie. Ja ranta täynnä tietysti katoksia ja muuta toista ja myyntipaikkoja on ja katara porkkautuu meressä. Tuossa on kans yksi meidän suosima ravintola tuossa, missä on ollut paljon noita kattoja. Siinä on kyllä kiva olla iltaasi, kun melkein niin kuin ulkona olisi ja käy sellainen tuuli. Sitten joskus on syöty näissä niin kuin bungalovin tyyppisissä näissä valakoskattoo siis. Mutta komia on päivä ja lämmin ja ihan passelimatka tänne pyörään. Siinä vedetään tähän tuollaista banaania. Alright, mutta ei tästä tämän kummempia. Minä otan ja lähden ajelemahan takaisin päin. Täältä tähän.